ajatellaan, että saadaan vähän satsia, niin voidaan vetää 4. Tää on vähän ei meidän mitään. Paljon se ottaa 3 vauhtia? No en mä tiedä, jos panssariauto ei kulje kun ton minkä se sanoi se kaveri, että se menee 70 maksimissaan. Ja sä tällä jätit sen? Niin. Eikö se ole aika mieletön laitos? Ja se, kun se pysyy niin hallitusti tossa. Joo, jos se ottaa meikäläinen. Niin se on kuskin ansiota, ei auto. Ei. Tänne on uskallettava ajaa tänne veteen, että näin. Nyt lähdetään vähän ilmaa ennen. Pillarit tekee niin helvetin muistot on jäljellä. Se on tehty tästä tänne. Tuo urajusta jo siinä. Joo. Kyllä tällä sähkölaitoksen miehet töihin pääsee eikä pääse. Joo, ei ne ainakaan voi sanoa, että jumalaut jäätiin kiinni. Jotta ei päästy maanantaina töihin, kun ei mennyt Iveco perille. Et se ei käy selitykseksi Ei tässä hommassa. Ei oo. Tää ei oo Laatokan ympäri ajo, tää on Laatokon yliajo. Joo. Kaasun pohjasta täytyy mennä tänne. Jaksaa mennä tästä näin. Vähän pois sieltä. Tällainen väli on hei tuolla Dakarissa kun sataa, niin on sieltä kun mennään Marokosta lähdetään Mauritaniaan. Niin matkaosuus, se on 300 kilometriä tällaista oli. Malaut mä olin loppu. Niin se oli muta koko ränni. Ihan täysin. Niin se oli Ivecolla silloin. Oli Ivecolla joo, Eurocargo just. Saa nyt mennä vähän vesikuvaa. Yli meni. Yli mennyt menköön hei. Tällainen leikkikalu pois. Isot sun vaihtoa.